Moni miettii, miksi kasvu ei lähde lentoon. Tässä 5 sudenkuoppaa. Asiakkailla ei rahaa. Jos syytät asiakkaita etusormella, peukalo osoittaa itseä. Ajattele tilannetta uutena normaalina. Asiakkaalla on aina rahaa tärkeimpiin asioihin. Bulkkinurkka. Myytkö tärkeää asiaa eri tavalla? Jos et erotu kilpailijoista, joudut hintasotaan. Epäselvä kasvustrategia. Jos strategian dokumentaatio pölyttyy hyllyllä, se ei toteudu. Yksinkertaista strategiaa yhdelle sivulle. Osallisuus puuttuu. Jos henkilöstö ei saa osallistua pohdintaan, kasvustrategia ei tule toteutumaan. Väärät painopisteet. Toimintaympäristö on jo muuttunut ja aiemmat painopisteet eivät enää toimi. Tunnistatko näistä 5 jonkun sudenkuopan?